Hyvää iltaa. Nyt on taas pirutarinoiden aika. Tässä sarjassa luen vanhoja satuja, joissa paholaista kuvataan jollain tavalla. Tällä kertaa luen teille Grimmin sadun nimeltään Hautakumpu. Muuan rikas talonomistaja katseli eräänä päivänä pihaansa ja silmäili myös laajoja peltojaan ja puutarhojaan. Vilja kasvoi voimallisesti. Hedelmäpuiden oksat riippuivat täynnänsä hedelmiä. Edellisen vuoden vilja lepäsi vielä riihessä niin mahtavina kasoina, että lattialankut tuskin pystyivät sitä kantamaan. Sitten hän meni navettaansa. Siellä seisoivat muhkeiksi syötetyt härät, lihavat lehmät ja peilin sileät hevoset. Lopulta hän meni takaisin tupaansa ja silmäili rautaisia arkkuja, joihin hänen rahansa oli pantu. Kun hän seisoi siinä ja katseli rikkauksiaan, alkoi jokin lähellä yhtäkkiä kiivaasti jyskyttää. Mutta kukaan ei jyskyttänyt hänen tupansa, vaan hänen sydämensä ovea. Se aukeni ja hän kuuli äänen, joka puhui hänelle. Oletko sinä pitänyt omaisistasi hyvää huolta? Oletko sinä katsellut köyhien hätää? Oletko sinä jakanut leipäsi nälkäisten kanssa? Riittikö sinulle se, minkä omistit? Vai oletko sinä vaatinut itsellesi yhä enemmän? Ja hänen sydämensä vastasi empimättä. Minä olen ollut kova ja säälimätön, enkä ole koskaan antanut omaisilleni mitään hyvää. Kun joku köyhä ihminen on lähestynyt minua, minä olen kääntänyt katseeni hänestä pois. Minä en ole piitannut Jumalasta, vaan olen aina ajatellut vain rikkauteni lisäämistä. Vaikka kaikki, minkä taivas kattaa, olisi ollut minun omani, en minä sittenkään olisi saanut kyllikseni. Kuullessaan tämän vastauksen, hän säikähti rajusti. Hänen polvensa alkoivat vavista, ja hänen oli pakko istuutua. Sitten kuului jälleen koputus, mutta tällä kertaa koputettiin hänen tupansa oveen. Siellä oli naapuri, köyhä mies, jolla oli monta lasta, joita hän ei enää pystynyt ruokkimaan. Kyllä minä sen tiedän, ajatteli köyhä mies, että minun naapurini on rikas, mutta hän on myös yhtä kova sydäminen. En minä usko, että hän auttaa minua, mutta minun lapseni huutavat leipää, joten minun täytyy uskaltaa. Ja hän sanoi rikkaalle miehelle, te ette helposti anna mitään pois omastanne, mutta minä seison tässä kuin mies, jolle vesi jo ulottuu suuhun saakka. Minun lapseni ovat nälissään. Lainatkaa minulle 4 kapallista jyviä. Rikas mies tuijotti häntä pitkään. Sitten sulatti ensimmäinen auringonsäde pisaran verran tämän rikkaan miehen ahneudesta. En minä lainaa sinulle 4 kapallista, sanoi hän, vaan lahjoitan 8, mutta yksi ehto sinun on täytettävä. Mitä minun pitää tehdä, kysyi mies. Sitten kun minä olen kuollut, täytyy sinun valvoa 3 yötä minun haudallani. Tämä vaatimus tuntui talonpojasta kammottavalta, mutta suuressa hädässään hän olisi luvannut mitä tahansa. Hän suostui siis ja kantoi jyvät kotiinsa. Näytti siltä, kuin tuo rikas mies olisi jo ennakolta nähnyt, mitä tuleman piti. Sillä 3 päivän kuluttua hän kaatui yhtäkkiä kuoliana maahan. Kukaan ei tiennyt, kuinka se oikein oli tapahtunut, mutta kukaan ei surrut hänen pois menoaan. Kun hänet oli haudattu, muisti köyhä mies lupauksensa. Mielellään mies olisi välittänyt siitä 5, mutta ajatteli, hän suhtautui sentään meikäläiseen myötätuntoisesti, ja minä olen hänen antamiensa jyvien avulla pitänyt hengissä nälkäisen lapseni. Ja sitä paitsi, minä olen antanut lupaukseni, ja se minun täytyy myös pitää. Yön pimetessä hän meni hautausmaalle ja istuutui hautakummulle. Kaikkialla oli äänetöntä, vaikka kuu paistoi kummulle, ja silloin tällöin
lensi ohitse pöllö, vaikertavasti huhuillen. Kun aurinko nousi, lähti miesparka, kenenkään häiritsemättä kotiinsa, ja yhtä rauhallisesti sujui seuraavakin yö. 3. päivän iltana hän tunsi omituista ahdistusta. Hänestä tuntui siltä, kuin jokin vielä odottaisi häntä. Lähdettyään kotoansa hän huomasi kirkkomaan muurin vieressä miehen, jota hän ei ollut koskaan ennen nähnyt. Mies ei enää ollut nuori, hänellä oli kasvoissaan arpia, ja hän katseli ympärilleen terävin ja tulisin silmin. Hän oli yltyleensä kääriytynyt vanhan viittaan, ja vain suuret ratsastussaappaat pilkistivät sen alta esiin. Mitä te täältä etsitte? Kysyi talonpoika häneltä. Eikö tämä autiohautausmaa pelota teitä? En minä etsi mitään, vastasi tuo outo mies. Mutta en minä liioin pelkää mitään. Minä olen kuin se poika, joka lähti opettelemaan pelkäämistä, mutta näki turhaan vaivaa. Mutta hän sai kuninkaan tyttären vaimokseen ja samalla suuria rikkauksia, kun taas minä olen aina pysynyt köyhänä. Minä olen vain entinen sotilas ja haluan viettää täällä yöni, koska minulla ei ole muuta yön sijaa. Jos te ette kerran pelkää, sanoi talonpoika, niin jääkää minun kanssani tänne ja auttakaa minua vartioimaan tuolla erästä hautakumpua. Vartioiminen on tehtävä, joka kuuluu sotilaalle, mies vastasi. Kestäkäämme yhdessä se, mikä täällä kohtaa meitä. Oli se sitten hyvää tai pahaa. Talonpoika oli samaa mieltä ja he istuutuivat yhdessä haudalle. Kaikkialla oli hiljaista keskiyöhön saakka. Sitten ilmaa leikkasi yhtäkkiä viiltävä vihellys, ja molemmat vartijat näkivät edessään itsensä paholaisen. Pois täältä, lurjukset, huusi paholainen heille. Se, joka makaa haudassa, on minun. Minä tulin noutamaan häntä, ja jollette te lähde pois täältä, väännän minä teiltä niskat nurin. Te punasulkainen herra, sanoi sotilas. Te ette ole minun kapteenini, joten minun ei tarvitse totella teitä. Ja mitä pelkäämiseen tulee, en minä ole sitä vielä opetellut. Menkää matkoihinne. Me jäämme tänne istumaan. Piru ajatteli. Kullalla minä taivutan helpoiten nuo lurjukset. Hän muutti äänensävynsä ystävällisemmäksi ja kysyi suorastaan tuttavallisesti, suostuisivatko nuo kaksi ottamaan vastaan kukkarollisen kultaa ja lähtemään kotinsa niine hyvineen. Tuota kannattaa jo kuunnella, sotilas vastasi, mutta kukkarollinen kultaa ei vielä riitä meille. Jos te suostutte antamaan niin paljon kultaa, kun toiseen minun saappaistani mahtuu, jätämme kernaasti tämän haudan teidän huostanne ja lähdemme pois. Niin paljon minulla ei ole mukanani, sanoi Piru, mutta minä käyn noutamassa teille sen verran. Naapurikaupungissa asuu muuan rahanvaihtaja, joka on minun hyvä ystäväni. Hän luovuttaa minulle mielellään niin paljon. Kun Piru oli kadonnut, riisui sotilas vasemman saappaansa ja sanoi, kyllä me nyt vedämme sinua nenästä, senkin miilun polttaja. Antakaapa nyt minulle veitsenne, toveri. Ja sen saatuaan hän vilsi pohjan irti toisesta saappaastaan ja asetti sen kummun viereen korkean ruohikkoon pienen kuoppaan. Nyt on kaikki hyvin, hän sanoi. Nyt se nokikolari saa tulla. Molemmat istutuivat odottamaan. Jo lyhyen ajan kuluessa tuli Piru takaisin, käsissään säkillinen kultaa. Ravistakaa tästä sisään vain, sanoi sotilas ja kohotti saapastaan hiukan korkeammalle. Mutta tuskinpa tuo riittää. Musta vieras tyhjensi säkkinsä. Kulta valui saappaan lävitse maahan ja saapas pysyi tyhjänä. Typerä Piru, sotilas huudahti. Eihän tämä riitä. Enkö minä sanonut sitä heti? Menkää nyt takaisin ja tuokaa enemmän.
Piru ravisti päätään, lähti taas ja palasi tunnin kuluttua takaisin, kainalossaan vielä suurempi säkki. Kaatakaa tänne vain, sotilas huudahti. Mutta minä epäilen, ettei saapas täyty tuostakaan. Kulta kilahteli valuessaan saappaaseen, mutta saapas ei täyttynyt. Piru vilkaisi hehkuvilla silmillään itsekin saappaaseen ja vakuuttautui totuudesta. Teillä on hävyttömän paksut pohkeet, huusi hän ja irvisti rumasti. Luuletteko ehkä, sanoi sotilas, että minulla on hevosen jalka, niin kuin teillä? Mistä alkaen teistä on tullut noin saita? Tuokaa nyt vain enemmän kultaa. Muuten ei meidän sopimuksestamme tule mitään. Paholainen lähti jälleen omille teilleen. Tällä kertaa hän viipyi poissa pidemmän aikaa, ja kun hän vihdoin saapui paikalle, läähätti hän kantaessaan painavaa säkkiä, jonka oli heilauttanut olalleen. Sitten hän tyhjensi säkkinsä saappaaseen, joka ei kuitenkaan täyttynyt sen enempää kuin edellisilläkään kerroilla. Silloin Piru suuttui ja oli vähällä riuhtaista saappaan sotilaan kädestä. Mutta samalla hetkellä valaisi nousevan auringon ensimmäinen säde taivaan rantaa, ja paholainen pakeni äänekkäästi karjuen. Ja niin oli sieluparka pelastettu. Talonpoika halusi jakaa saadun kullan, mutta sotilas sanoi, anna minun osuuteni köyhille. Minä muutan sinun luoksesi mökkiisi, ja sitten me voimme viettää lopun elämäämme rauhassa ja sovussa, niin kauan kuin Jumala sallii. Siinä oli Grimmin satu nimeltään Hautakumpu. Ja mun mielestä tää oli hyvin tyypillinen Piru-tarina, jossa nämä ihmiset kävi tavallaan kauppaa paholaisen kanssa ja huijasivat sitten itselleen enemmän. Ja paholainen ei saanut tässä vaihtokaupassa yhtään mitään. Ja tästä tarinasta on paljon erilaisia versioita. Yksi oli esimerkiksi sellainen mustalaisversio, jossa tämän saappaan tilalla oli hattu, mutta muuten se oli niinku melkein samanlainen. Ja tässä tarinassa mainittiin sellainen satu kuin poika, joka lähti opettelemaan pelkäämistä. Se on musta todella hyvä satu, mutta sen me luen sitten semmoisessa toisessa sarjassa, joka me aloitan joskus, joka nimeksi tulee Jännittävät sadut. Näihin pirullisiin tunnelmiin, moi!